Lato on työkalu strategian luomiseen, johtamiseen ja seurantaan. Lato soveltuu mainiosti kaikille toimialoille koosta riippumatta. Suunnitteluvaiheessa toimitusjohtaja Korhonen luo firmansa strategisen suunnitelman Latoon. Hän kirjaa painopisteet ja antaa firmalaisten itse määritellä ja luoda tavoitteensa sekä toimenpiteensä omien vastuualueiden mukaan. Toteutusvaiheessa Lato tuo strategian työntekijöiden taskuun ja muistuttaa prioriteeteista. Toimenpiteet linkittyvät organisaatiotason tavoitteisiin. Tilannekuvan seuranta on Korhoselle nopeaa ja helppoa. Seurannassa Lato näyttää toimitusjohtaja Korhoselle ja johtoryhmälle organisaation kokonaiskuvan puhelimen tai selaimen kautta reaaliajassa helposti ja turvallisesti. Mitkä asiat etenevät ja missä tarvitaan tukea? Kun asioita seurataan, on niillä tapana onnistua. Onnistu strategian toteutuksessa. latotools.com